Hyvinvointi on jaksamisen kannalta tosi tärkeä juttu. Mä oon ihan hurahtanut ottamaan näistä asioista selvää, jotta voin edistää sitä omalta kohdaltani. Rentoutus ruokkii kehoa ja mieltä, siksi Zen-rollerilla on paikka meillä. Istumatyö on aika rasittavaa etenkin selälle, joten siihen on syytä kiinnittää huomiota. Parhaimmillaan istuminenkin on nautinto. Kokeilin eri keinoja saadakseni veren kiertämään sekä riittävästi stimulaatiota hermostolle. Zen-rollerissa tuntuu värinätoiminnon myötä yhdistyvän nämä molemmat. Rullailu myös parantaa liikkuvuutta ja rentouttaa sekä aktivoi lihaksia. Tällä pääsee käsiksi myös vaikeisiinkin paikkoihin. Erityisesti selkään ja alaraajoihin tämä toimii itselle tosi hyvin. Pyrin käyttämään tilanteet eri tavalla hyödyksi, kotona, töissä ja siellä missä ikinä liikunkin. Joka tilanteessa on mahdollisuus rentoutua.